Juan Kanervon Jussi, Metsähoitoyhdistys Länsi-Uusimaan Metsuri, ja nyt me käydään läpi raivaussahatyössä tarvittavat turvavarusteet. Eli yksi tärkeimmistä suojavarusteista on kypärä. Kypärässä on oltava ehjä silmikko, ehjät kuulosuojaimet. Syksyn sateissa on mukava käyttää jonkinnäköistä niskasuojaa. Kaikki vesi- ja lehtimassa ei puto puusta suoraan niskaan. Raivaussahatyössä ei ole määritelty mitään tarkkoja viiltosuojahousuja eikä viiltosuojahanskoja. Tärkeämpää on se, että työntekijällä on olosuhteisiin nähden mukavat, venyvät, vettä pitävät varusteet. Turvaväristä, heijastimista ei ole tässä tilanteessa haittaa. Se, että käyttääkö nahkakenkiä vai saappaita, on työntekijän oma valinta vallitsevissa olosuhteissa. Kunhan pohjassa on riittävästi kuviointia liukastumisen estämiseksi. Ja nyt kun on turvavarusteet käyty läpi, on hyvä huolehtia myös ensiapupakkauksesta, joka voi kulkea käyttäjän mukana, missä käyttäjä sen parhaiten näkee. Joko kypärässä, rintataskuissa tai sitten raivaussahan valjaissa olevassa pienessä sitä varten tehdyssä taskussa. Minulla on täällä taskussa välttämättömät ensiaputarvikkeet, haavapyyhkeitä sekä tukisidettä. Lisää tarvikkeita löytyy autolta. Metsätöissä kannattaa pitää puhelinta rintataskussa, jotta vahingon sattuessa voit soittaa välittömästi apua. Sinun kannattaa ladata puhelimellesi 112-sovellus, joka auttaa pelastajia paikantamaan sinut nopeasti. Ja yksin työskennellessäsi on hyvä, että kotonakin joku tietää, missä suurin piirtein olet. Eli näillä opeilla on hyvä lähteä turvallisesti raivaamaan.